Nyt huomioi kaikki juniori, harraste ja ammattilaisjoukkue. Bridgestone yhdessä Byyrin kanssa etsii Suomen luovinta joukkue. Tehkää noin minuutin mittainen video ja lähettäkää se meille. Video voi olla ihan mitä tahansa. Tuuletus, pukukoppihassuttelu, vapari, mitä ikinä te kuvittelette se voi olla. Myös vanhat videot kelpaa. Päräyttävimmän videon tekijäjoukkue saa meiltä ammattilaissopimuksen. Ammattilaissopimus sisältää pelipaidat painotuksineen ja 1000 € ensi kauden kassaa. Videon tekemiseen ei tarvita mitään kuvausryhmää tai muutakaan mitään hienoa studioa. Otatte oman kännykän ja kuvatte sen sillä, se riittää vallan mainiosti. Nimittäin idea ja meininki on ne, mitkä näkyy kaikissa videoissa. Lue lisää osoitteesta vyyri.com/Bridgestone ja oon mukana skavassa.